Ei vielä, mutta saamme, tervetuloa uudelleen mun videon pariin. Miten sulla menee? Toivottavasti sulla menee hyvin. Tällä päivällä taas season 9 ensimmäistä matsia mun kanavalla Jurinin kanssa. Jurin, what's up, baby? Anna mulle vähän ääntä. Hei, joo, erittäin hyvä. Tänne päin. Mitä sinne päin? Tänne päin, kuule ihan hyvä. Nyt mennään saltiin katsoa what's up mun uudella skinillä. Kuten huomaatte, mulla on päällä uusi skini, mikä on season 9 ensimmäinen skini, joka oli item shopissa. Elikkä uusi, very fresh, you know. Mut Jurin just haluu kertoa teille yhden jutun. Joo, mä tein oman Fortnite-kanavan. Mä teen sinne nykyään joka päivä videoita ja yritän striimatakin joka päivä. Oho! Kaks kanavaa, mitä kandee seuraa, nyt niin Dogge Plays ja Judi. Ei men, bro, te osta... Nice. Vai kannattaako sittenkään, bro? Mä ei mitään, bro, täällä tää Battle Royale-peli, mä tuun kattoo what's up, Popping Case. Mulle ja Drumgun löytyy. Chillis the case. Mut toivottavasti sulla menee hyvin. Muista tilata mun kanavan, jos otuus täällä päin. Me tarvitaan 20 tonttua ihan kohta. Tai siis saadaan 20 tonttua. Ihan kohta rikki. Ja silloin tulee iso giveaway. Iso giveaway mun IG:n puolella. Big man things. Like, let me tell you. Mä tuun hakkeen sun kortin, bro. Jep. Mut mä haluan, että sä laitat myös alas kommentteja, että mitä mieltä sä oot tästä uudesta skinistä. Oot sä ite ostanut, miten jengi tekee täällä. Oot teke chill pill, baby. En mä vielä mun, bro. Mä oon viisas. Minä tulen sinne, mä oon silleen what the f... What's up with that? Yksi. Kaksi ei tullu. Kaksi. Please, anna luoja meille mahdollisuus tehdä kolmonen myös. I see you. Teekö me mennä luuttaa toi? 15 sekkaa. Vanno! 10. Ja kolme, baby! Kolme, that's what it is, baby! Tän takia mä sanon sille tilaa mun kanavaa, baby, ja Simon kanava. Me ollaan bestiksi, you know what I'm saying, baby? Me tulemme antaa pari headshot jengille, you know what I'm saying, baby? Drumgun ei pettäny, enkä mäkään petä sitä, bro. Mun pitää varmistaa teille ketään muut ihmisiä. Ja season 9 aikana mä toivon, että mä saan teiltä tosi paljon helppiä sen suhteen, että mä saadaan tosi paljon tykkäyksiä ja kommentteja mun videoihin. Se olisi vaan niinku, se on vaan kiva. Se vaan niinku tavallaan palkitsee mun tekoa sitten. Mitä muuta mä en pyydä teiltä, kun käyttää mun item shopia ja... Laittakaa like. Den. Jännitys tiivistyy, broidi. Pulopata suoraan tonne, mä annan sulle smokey pommin. Hullu riima. Tuu bro, tuu. Vallis mä men. Vallis mä kiinnosta. Mä lennän täältä pois. Yes. Täällä on bro sulle jotain nami. Nami. Tästä tulee vähän nami. Mä annan sulle tästä vaikka tästä. Thank you. No bro, ota vähän matskuukin. Tost. Thank you. Toi mummola kutsu meitä, musta tuntuu, käydään katsomaan. Siis mitä nää on? Jengi tulee mainostaa tänne. Kelatko, kun Fortnite teki semmosen jutun, että noihin juttuihin toisin siis mainoksia. Ja Tiltissä on myös mainoksia niissä isoissa taloissa. Ei pystyis ostaa mainoksia. Pystyis ostaa tyli, että mulla on pizzeria, mä haluan tietää mainostaa Epic Games. Se olisi muuten leija idea. Maksas millin vähintään, musta tuntuu. Joo, maksaa, ei olisi kyllä halpaa hupia. No ei kyllä olisi halpaa. Onks se oli jengi, bro? Mulla on kolme tappoa, YKK laskettiin chillisti, opetettiin laskea tänään. Ja mä sain fiksattua mun mikin. Mä oon pahoillani siitä, mä en ite huomannut sitä, tai jotenkin mä oon tyhmä ollut. Mun mikki on siis on ihan hyvä mikki. Mut mun viime videot on kuulostunut vähän kaikusilta ja tälleen. Niin silleen vähän nihkiä keissi. Mut nyt mä tavallaan mun mielestä ainakin fiksasin. Saanhan jos tää kuulostaa vähän robottimaiselta taas jälleen kerran tän videon katsomisen jälkeen, niin olen pahoillani. Mulla on kaksi mimppiä sulle, bro. I got a mimpi for you. There you go, my friend. Mulla on muuten uusi pumpkin tälleen, by the way. Mä pyydän sua laittamaan siis alas kommentti, mitä mieltä sä oot tästä uudesta skinistä, aiot sä ite ostaa, jos ostat, niin käytä itemshop-koodi dokki taas, bro, no same, maybe. Ja mitä mieltä sä oot tästä uudesta pumpusta? Season 9. Tähän pitää tottua. Muutokset aina on isoja tekijöitä, kaikki muutokset, mitä tulee elämään. Ja tää on aikamoinen elämä. Niin sen takia, take a chill pill, baby. Ei on kyllä iso muutos, toi haulikkomuutos. Joo, haulikkomuutos.
Uusaulikko on chilli kyllä. Siis joo, pitää tottua, pitää tottua. Se on kyllä vähän rikki, sillä voi ampua killstan päähän ja se tekee silti. Siis tästä tohon chestiin mä voin ampua chillisti. Like legit. Jep. Mut sitten, en taas tiedä onko parempi, et kun Simo taas, kun mä olin eka silleen tällä jo, että mua niinku ärsytti myös. Mä olin vähän niinku mainstream, mäkin olin silleen, joo, muakin ärsyttää, että se pumppu lähti pois. Koska muitakin ihmisiä ärsytti se. Mut sit Simo oli tälleen, bro, ota easy, kuuntele mua. Se on se, no. Se on se tälleen, no kelaa, että pumppu teet, sä antoi sulle 220. Sä pelästät pelkästään koko ajan, että joku antaa tulee yhden one tap headshotin. Ja sä kuolet siihen, vaikka sulla on kuinka paljon HP:ta. Mut tää uusi pumppu tekee 145. Se liila päähän. Elikkä se pitää tavallaan ampua sua kaksi kertaa. Ja se tavallaan tuo sulle enemmän vähän chanssii. Niinku pelastuu. Eipä jos sulla on hyvä aimi, niin tää silti niinku tappaa, tiiäks, kaks kuuttiin ja pop pop pop. Niin kahden, joo, niin se on, jep. Epic Games vähän niinku antoi sulle vähän kaikille pelaajille armoa, ettei tarvitsis kuvailla yhteen iskuun. Vaikka sniffu, mun sniffusta ei kukaan pääse eroon. Se on eri asia, bro. 44 äijä, onks joku arena-matsi, bro, mikä tää on? Viime mennään. Pulopataanko loot take? Pulopataan sinne. Pulopataan ku bangeri po... Tuolla on äijä muuten tossa hotellilla. Mennäänkö sinne vai lootleikkiin vai? Lootleikki bro, tiltistä ei pääse ikin pois. Ne on tiltti bro. Toi putki tossa musta putkilla on muuten semmonen juttu, lootleikissa tavallaan se juttu mitä tuli, mitä oli myös season 8 lopussa. Niin se tavallaan tulee antaa virtaa tolle tiltille. Ja varmaan muillekin. Täällä on muuten revattu just äijä. Just äskettäin. Ah no on tuolla, on tuolla. Pull up case. Mä menin puuhun, ihan oikein. Älä viitti. Ei mitään monta. Hyvä fall damage sieltä. I'm here, baby. Yes. Tää on Lucky Landing ja loot lag. Näköjään tehtäväkin täällä. Tuolla ne chillaa. Miss anomaly coordination. Näköjään. 20. No mulla on näköjään... Tosi lopi toi. Mulla on mitään kaukaisuutta paitsi snippu. Pulapata ineen, pulapata rohkeasti ineen. Mä soin! Boboff! Chilling killing case. Mulla on... Stinky bombs. Siellä on tyyliin yks soolo, siellä on yks soolo. Sen kaveri finishatti just. Nyt mä tapoin sen, joka finishas sen kaveri. Ei oo shieldi enää, mut mulla ei mitään oikein asetta tolle. Missä se on? Where they at though? Alhaalla on yks ainakin. Sehän on se ainoa ei. Ah, tuolla. Check me out, check me out. Ammu. Oh, vitsi, mulla voisin saanut. Vallis mä voisin saanut sen. Vallis mä voisin saanut sen. Mä voin ottaa chance. Onks täällä äijä vielä? Sä ainakin ampui, yritti ampua tälleen. Toi oli se mun mielestä. Okei. Okay. Skipataan drum gun. Mä etin tänne sinisen. Aha. High ground, bro. Tuli. Mä, tää on bambee tyyli. Mitä se on high groundissa? Oh, se stinki on ärsyttävä. Niin on. Joo, tossa on niinku yksi hyvä pelaajista se friendi on Bambi. Mä oon hitolla, mä chillaan. Tuolas. Odotan nopee easy tääl. Vedän pari bandagens. Se hakkaaks se meitä alas se Bambi? Oh my! Toi Bambi sai mut, okei okay, mä en tiedä mitä teen. Ihan oo. Bro. Just you got... Kuka ton heitti? Okei, tosi jännittävän tuo hakeus tehän kohta. Joo.
Ei Viitala. Kuolen nyt! Kiitos. Thank you. Missä on korttia? Mä en tiedä. Siinä. Never gonna leave you behind. Never ever bro, I got you baby. I got you baby! Tässä vaiheessa, jos te vielä laittanut likeen, niin pistä rohkeasti. Täällä oli äijä jossain, mä pelottaa ne aika paljon. Pitäisikö mun mennä revaa tänne vai jonnekin muualle? Jokin muualle, ne on yli tossa tornissa. Joo. Mitä mun, anna mulle pärkkää mulle. Ei tiltteeni, on ainoa toinen vaihtoehto. Ajo. Oo. Voi jumppa nimppa. Voi jumppa nimppa bro. Ja mulla ei matskuukaan oikein. No mulla on pakko mennä tähän bro. Balls deep niin sanotusti. Diipataan sitä rohkea, siellä menee äijii, vois antaa yhden herunoillekin nopee. Ei ollu kaukana. Ei kyllä kaukana ollukkaan. Oho! No mut sinne tais puskee joku, fightaaks ne? Joo, ne fightaa. Ne vie huomioon niiltä. Mut kun tälläkin päin joku ampuu. Erittäin hyvä matsi tulossa katsoja, niin please. Käyttäkää mun itemshop koodi doketas. Mun taa opetella sanoa toi chillistä. Itemshop koodi doketas. Joo, tehkää se. Mäkin tehkää käytän sit. Suosittelen erittäin lämpimästi. Ah, kato, tuolla on jengi. Okei, mä ehkä voin on lolo keissi täällä. Missä se on? Tässä. Tos. Vaan Lisboro, jos näkee. Ei ne pysty ampuu tästä kulmasta. Miten, mikä keissi? Mulla ei yhtään mitään matskuanta tai mitään. Okei, ne hyvä. Mennä takas sinne, missä me tapeltiin. That's what it is, baby. That's what we're going to do, baby. Kuka toi, jonka lentää? Okei, joku. Ei, se oli yksi HP. Oho! Joku ampui mut tyyli ihan melkein, niin kuin ihan just, tai siis yritti ampua aika kovaa vielä. Okei, skipataan ne. Hyvä. Pakkaa matku. Vara. Noin vuodelta yritetään antaa meidän headuun pahasti. Vitsi, jos tois ollut headshot, mä olisin oikeesti tanssinut täällä 5 minuuttia vähintään. God damn bro, sä oot hukas. God damn bro. Monta tappoa sulla? 2. Meillä on 7 tappoa. Mulla on 5. Mutta ainakin noin, miten mä oon tapellut tälleen uudella kumpulla. Ei. Mikä toi? Dynamit. Miks se hohtaa kultas? Ainakin sä tapoit näet ton tossa, niin siellä on lootia. Niin totta. Käyvä tsekkaa. Let's check, tossa on jotain namii. Sit on äikin droppas jotain namii tonne ylös, mä ainakin muista mihin. Oho, täälläkin jengi on sotinut niinku viimeistä päivää. Mä en tiedä, onks tää joku oikeesti joku chillin killin case tai jotain. Tuolla on kans vielä joku niinku case. Ei oo lähelläkään aluetta, mutta silti on se. Mikä on. Joo, käy, onks siellä minei? Oh. Oh. Tuolla on skarkis sulle chillisti, I see. Haluatko sitä skarkia? Ei, ota. Mä oon tansainnus. Naa bro, naa. Ota bro, ota. God damn bro! Ei se ampunu. Ei, jumppa nimppa. Vitsi, tuolla oli kaks miiniä, ota sen toinen, kun sulla on vähemmän tota. Okei. Okay. HP. Siis bro, tossa oli kaks tosi niinku tryhard skinni. Tryhardin näköistä äijää hyppi tossa. Eli sama niinku GG in the chat musta tuntuu. Vallisin oli vaan vallisin tappaamaan. Se on yksi tuomari ja yksi oli toinen tota. Pitää mennä muuten alueelle. Ja yksi oli Jessica. Missä ne oli? Eli tääkin. Oli täällä jossain. Tuolla on näin. Mä tuun pois sun alueelle. Mä oon täällä keskellä. Täällä. Joo. Vitsi, ei pitänyt edes ton ampuu. Nyt jos se näkee meidät. Skippaa nää. Joo, mä yritän vaan päästä alueelle. Tää stormi tulee aika kovaa vitsi. Täällä ei pysty rakentaa. Okei, mä tulin pois. Oot sodassa? No onko mä pääsin. Oo, mä pääsin just alueelle. Hyvä. Mä tuun sinne. I'm here baby. Oho. Mulla on hais. Let's keep it that way, baby. Let's keep it that way. Ne on ne stinkeille ihan hullu. Voi vittu! No. Ai vittu. Ne otti ihan silikana damagea tosta stinkistä. Mulla ei matsku enää.
Ota, mä annan niitten finishaan mut, niin sä saat mun matska. Pelimuuvi. Pelimuuvi, no niin ammu mut. Noin, nyt sä saat matska. Ei, ne otti ne luutit. Fuck. Mulla on pakko dippaa täältä, bro, sori. Joo, dippaa. Ei vitsi, mä pelaan huonosti. Ei mitään hätää. Let me keep it that way. Tosi jännä peli tulossa, mutta tää tulee ainakin tubee. Battle Royale-peleissä ei ole tärkeintä saada voittoja. Tärkeintä on pitää hauskaa, koska Battle Royale-peleissä 100 ihmistä haluaa voittaa. Se on vähän vaikeampi keissi. Te tiedätte sen. Huhhuh, 21. Jos mä olisin ollut masku, mä olisin vallis anton näille. I see you. Kuka näistä tappasut? Halleluja! Oh. Eiks tää muka mun? Oho, hyvä, ne tappelee siellä. Leija. Matskua, kiitos! Matsku, erittäin jännittävä tilanne! Jokainen matsku on tärkeä tässä vaiheessa peliä. Ne pykii siellä. Tästä on aika paljon puuta. Sen mä huomasin viime pelistä. 30. Please, älkää edes tappako mua. Tappakaa mut kunniallis. Mikä? Kuninkaallisesti. Ei vaan... Miten se, mikä sanoi? Antakaa samalla mulle kunnia, tiiäks? Miten mä en osu? Moro, musta on tää vähän GG's in chat case. I don't know, man. Mulla on pakko puskea, mä en anna armoa kellekään. Matkaa matskuun tälläkään. Bob! Okei. Okay. 5 HP, bro. Hello, it's me. I was wondering if after all these years you like me to go over. Tulee copyrightia mun laulamisesta. Mä laulan niin ihanasti. Bro, mistä? 11 äijä. Siellä menee pari äijä. I see. En erota. En huomaa eroa sun ja Adele äänen välillä. Kerro. Aha, mä lähden lentoon. En lähekään, se on huone. That's what was a... VALLIS! Rauhoittukaa nyt, herranen aika! Skip case! Mitä? Mitä? Miksi mä näin, että joku hyppäs tähän äsken? I don't know. Oh my god, bro! Yksitoist hengissä, tämähän on korkeatasoisempi niin kuin areena. Jengi rakentaa skrimimökkeitä. Joo. Ai vitsi chatti, tää oikeesti tähän masti mennä mun paras peli. Please pistä vähintään 1000 likeä, mä halutaan tähän videoon. Mistä mä selvisin, mä annan yhdelle äijälle hedun. Mitä muut täältä mä teen? Mun käsi tärisee, jalat tärisee. Oh my god! No oli 2 bammin näköistä äijää. Vallista oli bammin näköistä. 6 tappoa täällä toisella. Kato! Nää esittää bambia, kato. Onks nää bambia oikeesti? Nää on bambia. No vallista on 2 pumppua. Okei, tää on ainakin bambi. Mä en jos tää voittaa tän, mä en enää ikin pelata season 9. Ja näille mä hävisin. Täällä on, mä vihaan tätä skinia. Jos joku käyttää tätä skinia, mä en tykkään siitä. Nää voittaa tän pelin ihan varmasti. Kiitos paljon sulle, että kerrot tän videon tähän asti. Bambi tappoi mut season 9. Ei mennyt hyvin.
Mut joo, ei voi minkään. Se ajan tuo muuten. Kyllä kovin hyvin mennyt, mut hei, käykää silti tilaa muus kanava. Tehkää se. Se yks äijä ei muuten stormi tässä, by the way. Noniin, noi jumppa nimppa. Nää ois pitänyt vielä saada. Jos sulla on matskuun, mä oisin saanut. Mut ei, nähdään ensi videon parissa, tulee huomenna, se ois peace and love. Selvätkää mun IGS, dokke taas, siinä tulee arvontoja. Baby, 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 yeah, yeah.